Morjes, morjes. Mä oon täällä Vuosaaren Aurinkolahdessa tekemässä vaalityötä ja täältä löytyy kokoomuslaisia ehdokkaita. Moi! Moikka. Mikä sun nimi on? Mä oon Tuomas Nurmela, numero 239 Helsingissä kunnallisvaaleissa. Ja täällä mä oon tänään ajamassa tämmöstä neppisjuttuun tän Ossi Mäntylähden kanssa, joka mainostaa itseään tietojärjestelmämiehenä. Selvä. Sulla on rata. Kerropa selosta samalla kun ajat. Joo. Mä oon täällä Ossio valmistanut tämmösen radan, että me lähdetään täältä Vuosaaresta Aurinkolahdesta ja yritetään päätyä toivottavasti turvallisesti tuonne Ruoholahteen saakka. Ja kun me lähdetään menemään eteenpäin ja täältä nepataan auto liikkeelle, niin täällä on hurjasti töyssyi matkan varrella. Joo. Autoilu on aika hankalaa ja se on hankalaksi tehty. Ja tietyllä tavalla syy siihen on se, että pyritään esimerkiksi Itäväylää rajoittamaan ja liikennettä heikentämään. Ja se on oikeastaan väärin, koska Helsinkiin mahtuu kyllä sekä julkista liikennettä laadukasta ja turvallista, sekä sitten yksityisautoilua. No niin, sitten seuraava neppaus. Me jatketaan matkaa ja sitten meillä tulee täällä, tämä menee ehkä vähän valtakunnan politiikan puolelle myöskin, verokiila, joka on aika jyrkkä. Ja täällä oikealla puolella minusta katsottuna on myös lastensairaala, joka kyllä pitäisi saada kuntoon. Et mä opetuslautakunnan puheenjohtajana on tutustunut nykyiseen lastenlinnaan ja kyllä se on erittäin huonossa kunnossa ollut. Siis ihan niin kuin olosuhteilta ja toimintaa ei pysty pyörittämään sillä tavalla, miten nykyaikaisessa sairaalassa pitäisi. Ja verokiilasta päästään yli niin kuin sillä tavalla, että auto kaatuu. Eli kyllä pitää olla järjestelmän kannustava ja sellainen, että työn tekeminen on aina sen arvosta ja parhaansa yrittäminen on aina sen arvosta. Sitten me päästään jälleen eteenpäin. Oi, päädyttiin Kallion ohi. Täällä on Kallio siellä. Ja itse asiassa Kurvihan on ihan nasta paikka. Mä oon asunut siinä lähellä Kustaan kadulla. Mutta kyllä Kurvissakin ja Kalliossa on sellainen juttu, että siellä on hyvin erilaisia ihmisiä. Siellä on vihreiden äänestäjiä, mutta ennen kaikkea siellä on tosi paljon kokoomuksen äänestäjiä. Sinne muuttaa ihmiset maakunnista ja he sitten äänestävät myöskin kokoomusta. Että ei se ole ainoastaan demareiden ja vihreiden paikka. No niin, sitten neppä. Joo, mä sanon vain sen, että kaupunkikulttuuri on kyllä niin kuin kokoomuslaisillekin tärkeä, että esimerkiksi meidän ansiosta Taste of Helsinki onnistui tuolla keskustassa. Jarmo Niemiselle, täältä Itä-Helsingistä olevalle ehdokkaalle, siitä muun muassa kiitos. Tästä tuli Facebook-pyökkö saman kuvaan, hyvä. Jatketaan. Mennään eteenpäin. Ja vaikeeta sä jäit nyt Mannerheimin tien ikuisen tietyöhön. Ikuisen tietyöhön, joo. Mutta nyt saa siirtää, kun tää neppiskisa, niin saa siirtää tota sivusuunnassa. Siirretään raiteille. Ja mennään eteenpäin ja jälleen. Siinä on nämä kivinokan tuota siirtolan puutarha. Mitä sä oot kivinokasta? Siitä oli Hesarissa tänään juttu. Onko sulla mielipide siitä? No mun mielestä ylipäätään niin kuin Helsinkiä pitää kaavoittaa fiksusti ja jättää tilaa niin kuin kaupunkilaisten niin kuin omaehtoiselle kulttuuritoiminnalle ja ympäristön pitää olla vihreä ja erityisesti rannoista on pidettävä huolta, mutta että kyllä meidän täytyy myös miettiä sitä, että millä tavalla Helsinkiin saadaan lisää tontteja, lisää asuntoja, lisää kohtuuhintaista vuokra-asuntotuotantoa sekä sitten sillä tavalla, että paikkoihin, joihin ihmisille niitä asuntoja voitaisiin rakentaa, niitä tosiaan saadaan kaavoitettua. Hyvä. Pannaan se neppaus. Aika hyvä neppaus. Nyt sä jäit kuule kiinni. Tuossa on nämä liikenneonnettomuus Stockmannin kulmaan on jäänyt raitiovaunu kiinni. Joo, se on ikävää. Mä en kyllä tiedä, että mitä tässä nyt on tapahtunut, mutta että kyllä mun mielestä täällä häämöttää keskustatunneli jo edessä päin, niin Helsingin keskustassa voitaisiin kävelykeskustaa laajentaa, jos me saadaan A, keskustatunneli kondikseen ja sitten B, autot sitten sinne keskustatunneliin, eli Itäväylältä Länsiväylälle suora yhteys. Ja mä väittäisin, että se on itse asiassa ympäristön kannaltakin fiksumpaa ja siitä on myös eri tahot tehnyt laskelmiakin, että hiilidioksidipäästöt ja pienhiukkaspäästöt vähenee, kun päästäisiin Helsinginniemen läpi ajamaan suoraan. No niin, pappa nepate. Aika hyvä. Aika hyvä. Nythän tässä niin kuin demonstroidaan sitä, että kuinka se keskustatunneli helpottaa sitä matkaa. Ja sä menit siellä, sinne suoraan. Ruohola. All right, Tuomas. Sano vielä kameralle nimi ja numero. Tuomas Nurmela, 239, kokoomus Helsinki. Tsemppiä kampanja. Kiitos kovasti.